I feel like golden rain. Moi, Nikomaa! Tänään me tehdään kerrankin jotain järkevää. Me haetaan oikeisiin töihin. Ja tämä video on toteutettu yhteistyössä avainlipun rekrytointi.comin Palmian ja Plastexin kanssa. Me ollaan oltu pitkään tubettajia, meillä on sanottu, että menisitte töihin, niin, mitä te teette tollasia juttuja, hankkikaa töitä, hankkikaa elämää. Tänään mennään oikeisiin töihin. No tänään me halutaan myös supporttaa suomalaista työtä. Suomalaisia yrityksiä, suomalaisia työpaikkoja, suomalaisia tuotteita. Olette varmaan joskus nähnyt jossain tuotteessa tällaisen avainlippumerkin. Eli avainlippu on merkki suomalaisesta työstä. Eli kun ostat suomalaista työtä tai palvelua, niin se luo ja pitää työpaikkoja Suomessa. Että nyt kuulkaas, me aloitetaan tää video silleen, että me aletaan hakemaan niitä työpaikkoja rekrytointi.comin kautta. Mun tavoite olisi saada semmosia niinku suht normaaleja töitä. Kyllä. Mä en halua hakea minnekään. Hurhurileikkaajaksi. Niin, hurhurileikkaajaksi. Mutta tässä nää on rekrytointi.com-sivusto. Tähän mennään, hae työpaikkoja. Ja nyt aletaan pläräämään töitä. Toivottavasti täältä nyt löytyisi joku kiva. Mihin sä haluut töihin? Mä haluaisin jotain sisätöitä, kun tulee talvi. Ja mäkin haluan sisälle. Mä haluaisin semmoseen työpaikkaan, mikä on ollut täällä Suomessa niinku 100 vuotta vähintään. Ruokapalvelutyöntekijä. Ei ruokaa! Etsimme nyt reipasta ja innostunutta ruokapalvelutyöntekijää harjoitteluun Pohjois-Tapiolan koululle. Kouluruokaa tekemään! Mennään kouluruokaa tekemään! Laita hakemus! Työhösi kuuluu muun muassa lisäkesalaattien puuron valmistus. No kyllähän nyt puuroa osaan tehdä. Hae työpaikkaa. Eli nyt me täytetään työhakemus ja lähetetään se sinne. Nyt on hakemus lähetetty sinne. Ja mä löysin täällä rekrytointi.comissa tämmösen kuin osaajaprofiili. Eli tää on tämmönen, mihin mä voin täyttää omia tietojani, että minkä tyyppistä työtä mä tykkään tehdä ja minkälaista töistä mä oon kiinnostunut. Täältä mä esimerkiksi voin liittää mun CV:n, eri yritykset voi ottaa muhun yhteyttä. Niin mä täytän varmuuden vuoksi vielä tämänkin, niin täältä voisi tarvita toinenkin työ. Kutittaa! Nyt me mennään vielä rekrytointi.comin toimistolle ja antaa meille viimeiset vinkit. Moi! Tanteri, moikka. Moi! Tervetuloa! Meillä on pieni ongelma. Me haettiin teidän nettisivujen kautta töitä. Meidän pitäisi siis mahdollisimman nopeasti saada oikeita töitä. Ja me laittiin sieltä hakemukset. Ja me oli ihan varmoja, että onko meidän hakemukset hyviä, niin voit sä auttaa meitä ja kertoa meille minkälaisia hyvät hakemukset. Joo, toki. Käy vaan pari asiaa läpi. Mennään vaikka tonne istuun. Okei. Okay. Yes. Eli siis tosissaan mehän tehtiin jo siis siellä netissä ne hakemukset. Mutta me ajateltiin varmistaa vielä, ettei jää siitä kiinni, että millainen on siis hyvä hakemus. Hyvässä hakemuksessa tietysti niin kuin lähtee siitä, että teidän pitää osoittaa, että te olette lukeneet ensinnäkin sen, että mitä ne haluaa. Olette tutustunut siihen yritykseen ja vähän katsonut, että minkälaista työtä te olette oikeasti hakemassa. Ja se, että tietysti kerrotte rehellisesti, mitkä teidän omat taustat on. Ja muistatte myös, että se itsensä kehuminen on ihan ok, mikä suomalaisilta usein helposti unohtuu. Niko ainakin kehuu hyvin itseasiassa. Okay. Siitä ei pitäisi saada kiinni. Mitenkäs sitten, kun tulee kutsu tonne työhaastatteluun, jos tulee? Niin, onko sulla vinkkejä sinne työhaastatteluun? No työhaastattelussa sitten tietysti kannattaa olla ihan niin kuin asiallinen ja positiivisella asenteella liikenteessä ja tavallaan niin kuin muistaa, että se on ihan ok, että kaikkia jännittää siinä tilanteessa, kun haetaan uutta työpaikkaa. Ette huolehdi liikaa siitä, olette omia itsejänne ja siinäkin nimenomaan osoitatte siellä paikan päällä sen, että te tiedätte, mitä se yritys tekee ja mihin tehtävään te olette nyt oikeasti hakemassa. Ja tietysti hyvät osuvat kysymykset siihen työpaikkaan liittyen on hyviä, että niin kuin tarkentavia siihen työkuvaan ja siihen, että osoitatte sen oman asenteen ja kiinnostuksen sitä kautta. Kiitos. Ehkä näillä eväillä me pärjätään. Yes. Kiitoksia. Kiitos paljon. Me ollaan päästy töihin. Kello on 7. Täällä ei kaupunki nuku, mutta Nikoihan yleensä nukkuu tähän aikaan. Nyt ollaan saavuttu meidän ensimmäisen työpaikan pariin. Meidän takana on Pohjois-Tapiolan koulu ja siellä on Palmian kouluruokala. Eli tänään meidän tehtävä on valmistaa tälle koko koululle ruokaa. Me saatiin työasut, tästä lähtee. Käppäreillä aina huimit tälle. Emme hiuksia ruokaa. Mä sanoin, että Santeri voisi mennä sit suoraan tonne tiskausosastolle. Ja mä voin tiskata koko päivä, jos on kiva, kun siellä lämmintä vettä, niin mä voin olla vähän kylvyssä siellä. Näytäks mä siltä, että mä tekisin ruokaa? Tästä lähdetään, kattokaa. Suojalasit päälle ja sit mennään. Sit päästään keittiöön ja hommat tulille. Eli tänään on ruokana lohipehjevuokaa ja kasvisruokana on sitten tomaatti mozzarella pastavuokaa. Näyttää ihan paljulta. Sinne sitten. Tässä tehdään 700 annosta kerrallaan, että toivottavasti ei mene pilalle. Täällä mulla on makaroni ja
Mozzarella. Mozzarella. Nyt on grammalle vedetty, paljon tulee piburia ja paprikajauhetta, niin sit sinne. Toivottavasti ei tullut laskuvirheitä. Tärkeä ainesosa. Kirjolohikuutioita. Tämä on lempiosuus. Mä en ymmärtänyt noista äskeisistä jutuista mitään, mutta nyt kun mä saan vaan pyörittää ympyrää, niin se on tarpeeksi helppoa mulle. Miksi tässä paino laskee, kun mä kaadan tänne tavaraa? Oikeesti. Sä etkä taarannu sitä. Mulla viimeinen ainesosa on paljon kevyt juustoraaste. Mun pitää kaataa tuota soosia tänne. Maistaan pääruokaa. On. Miksi se piiloo? Tuli pitää hengähdystä avon tänne, koska ensimmäinen satsi ruokaa on valmiina. Kattokaa, siellä ruoka valmistuu. Laitan pullat uunihin, otan valmiin takaisin. Keittiön täti näyttää teille tanssiesityksen. Seuraavaksi on pelin tärkeä vaihe. Tuu mäkkiin! Viedään pöytään mäkkileipää! Maali! Tadaa! Ruoka on valmista, tervetuloa syömään tänään tarjolla. Vihersalaattia ja kurkku. Maissi. Ilman punaista juttua. Punajuuri. Kirjolohi penne pastaa. Tässä on sitten Santerin ruoka, se on mozzarella pastaa. Papu. Omaatkin. Tää alkaa jännän äärellä vaihe, kun kaikki tulee syömään meidän ruokia. Katsotaan, millaisia reaktioita syntyy. Tää on yllättävän hyvää. Me tehtiin se. Me tehtiin sitä. Nonne. Ei ollu ees pränkki. Ei mä tästä hyvälle. Onnistuneesti 700 henkilöä ruokittu. Tällainen oli kouluruokalan kokin työpäivä. Ja on hieno nähdä, miten Suomessa on ilmainen kouluruoka ja se on noin tasokas vielä. Seuraa vielä haasteiden pariin sitten. Kiitos koulu. Hei hei. Good morning. Uusi päivä ja uudet kujet. Ollaan nyt täällä Suomen Lohjassa. Nimittäin me ollaan saatu uusi työpaikka. Me jätettiin sinne rekrytointi.comiin osaamispankkiin meidän osaamishommat. Ja nyt Plastex otti meihin yhteyttä ja ne ajatteli, että me oltais hyviä pulkan testaajia. Ne varmaan ajatteli, että kun meillä on tubettaja, niin me oltais hyviä niin kuin testaamaan niitä pulkkeja. Täällä ollaan Suomen vanhimmalla yhä toiminnassa olevalla muovitehtaalla. Täällä tehdään kuulemma pulkkeja ja liukureita ja vaikka mitä muita muovijuttuja. Tadaa! Katsotaan mitä täällä keksitään. Työpäivä käynnistyy. Mitä nyt lähdetään tekemään? Pulkkeja ja liukureita. Sit lähdetään työn touhuun. Pulkan valmistus aloitetaan muovipelleteistä, jotka tää laite sulattaa ruuvissa. Sulannut muovimassa pursotetaan sylinterillä pulkan muotoiseen muottiin. Ja kun se muotti on täynnä, se muotti jäähdyttää sen ja sit siitä tulee valmis pulkka. Näin toimii pulkan tekolaitos. Joo, mä oon Leo ja mä oon ollut täällä sen 8 vuotta enemmän tai vähemmän töissä. Ja nää kaksi haastoi mut tekemään pulkkaa kilpaa, että katsotaan kuka tekee nopeammin. Tasan minuutti kesti. Minuutti. Siinä oli vähän tutina. Mitä veikkaat Sanderiin paljon saa? Kyllä siinä yli minuutti menee. Ainakin. No niin, Sanderin vuoro. Ei huono! Se oli ihan huono. Hyvä. Mut mä kerkesin laittaa ne pussiinkin niin vielä. Totta, nyt on rankka 8 tunnin työpäivä ohi ja pakko myöntää, siis oli ihan sikahauskaa työtä. Ja arvatkaa mitä, nyt me pistetään meidän nimmarit 10 meidän itse tekemään pulkkaan, niin me kirjoitellaan tässä näitä ja sitten tulee tänne myytäväksi, niin tulkaa hakemaan. 10 nopeinta Plastiksi tehtaan myymällä niin. Lohjalla. No nyt myynnissä. Nyt on työt tehty, sitten vuorossa hupi. Nyt tää on se mihin meidät valittiin, eli meidät valittiin pulkan testaajiksi. Nyt me saatiin täältä upeita pulkkia, mitkä on siis eko- ja biovalmistettu. Kyllä, nää on ympäristöystävällisiä. Safe the sea turtles. Safe the sea turtles. Nyt ollaan saavuttu tänne jyrkkään maastoon. Täällä hirveästi lunta on, niin kuin kuvasta näkyy. Minä olen pulkkatestaaja Pro Santeri, ja tässä on minun uusiutuvasta biopohjaisesta raaka-aineesta valmistettu pulkka! Save the sea turtles! Nyt lähdetään testaamaan, pääsenkö minä esteradan läpi. Toimiiko pulkka ilman lunta? Mene! Se toimii! Tara puita, Frank! Tadaa! It's magic!
Minulla on pulkkana Plastexin tekemä kierrätetystä muovista tehty pulkka. Mieti, te kun heitte muovia kierrätykseen, niin siitä tulee pulkka. Niin. Tadaa! Ei mennyt mereen nuo muovit, vaan ne meni pulkkaan. Hei. Kohta räjähtää. Nyt oli kyllä jarrut pohjassa. No jarrut pohjassa, lähti niin luikkaan. Ja jarrut pohjaa, eli seuraava laskun pariin. Se oli aika hyvä. Tämä oli hyvä, törmäsin melkein tohon. Joo. Hengissä, jihaa. Sukses, tämähän onnistu oikein hyvin. Mulla on vielä yksi testi. Pulkassa tärkeintä, että siellä voit vetää jotain siinä perässä. Mä nyt istun pulkan kyytiin ja Santeri vetää mut takaisin autolle. Joo. Siis uskomatonta, mitä voi hiekallakin luistaa. Miettikö se pulkaa? Tuolta asti. Chillistit. Chillisti? Tämä oli hauska. Tästä lähtien pulkailu on ympärivuotinen laji. Niin joo. Kyllä sitä mieltä, että oikeat ihmiset valittiin tähän työhön, koska on aika pro pulkkatestaja. Kyllä. Mä annan näille molemmille pulkille 5/5 pistettä. Nyt vaan lumeen odotusta. Joo. Kiitos Plastex pulkista. Joo, kiitos. Hyvin toimii. Do it.